Aktiivinen tuntaus. Niin, no. Erätyy. No. Lähikuva. Mä oon niin kallis, että Topilla ei ole varaa, mä oon kuvattu. Erikoislähikuva. Tämä meistä muistakin saadaan kauhujen galleria lisää aina. Tää menee sub-kanavan suoraan lähestykseen. Mulle soitti yksi TV Hakkosen kuvausyhteen. Eikö se vanha vaihe? No ei ole pelottavaa. Tosi hyvä, että me ei ole tarvitse lisää, vaan iso oli vanhaa rumaa. Sitten sä kysyt, onhan varmasti saunakohtaus. Se ei vaan ole tyyppi laittaisi. Kaikki tuottajat on työn päällä. Kuvaus, että menee kadoa vastaan, se on sankari. Jos on teatterissa ennen kuin varsinaisesti kokousasioihin siirrytään, niin vähän kertoa, missä mennään, mitä Istanbulista kuului, miltä siellä näytti. Ja alkaa varsinainen kokous sitten vasta tämän vaiheen jälkeen. Meillä on hallitusvalintoja tänään. Ennen kaikkea meillä on budjetti- ja toimintasuunnitelma. Ja siellä erinäiset korotusasiat, jotka varmasti keskusteluttaa meitä paljon. Toisaalta katsotaan hiukan. Jo, mitä tänä vuonna on tapahtunut, mitä Suomen sakkikustannuksissa tapahtuu, Petri puhui siitä hetken, ja mitä Fiden kongressissa ja olympialaisissa on tapahtunut. Kevään puolella Shakti-areenahan me saatiin vuodenvaihteen tiimoilta, ollaan näin pitkällä, tila toimii ja on hyvässä käytössä. Uudet kotisivut on tullut viime vuoden loppupuolelta, nuorissa PM oli helmikuussa. Toi tää Markkulan poismeno ja Kasparovin vierailu. Hallinnollisia muutoksia kesällä ja alkusyksystä kevään kokouksen jälkeen. Liiton kirjanpitäjä on vaihtunut, Teemu Miettinen aloitti tässä loppukeväästä. Ja ollaan saatu nyt todella hyvä ote siihen, mikä talouden tilanne on ja ennustettavuutta myöskin tilanteeseen. Perustimme eettisen toimikunnan ja turnaustoiminnan tuen, jotka on tässä sääntöjen tekovaiheessa. Täytyy saada tänä vuonna myöskin konkreettista tulosta ulos. Siitä viesti minulle itselleni. Digilaudat tuolta Markkulan puolelta, niin nyt ollaan päässyt jo niin pitkälle, että meillä on yhteisymmärrys, että me saamme ne sieltä käyttöönne. Konkreettinen noutaminen on vielä päivämäärä haussa, mutta eikä se tästä lähiviikkoina tämäkin asia selviä. Areenalla pelattiin yleinen naisten senioreiden SM.
ensimmäinen areenan iso turnaus. Suomen kuppi on saatu päätökseen. Koulujoukkueen PM oli Tampereella. Haluatko Jaska kertoa jotakin hyvin lyhyesti? No joo, ei siinä, että semmoinen kovasti kiittelevä pieni moka tuli meille, kun ei huomattu hommata pyttyä voittajalle. No. Islantilaiset vähän voittikeli, mutta yleensä on aina ollut vasta. Mutta ei viitti tietysti ruveta jälkeenpäin lähettelemään mitään. Ei siinä ihan meni mukavasti, vaikka tuli päällekkäisyyksiä ensimmäisen kilpailun paikan valinnassa. Mutta ollut tämä mennyt. Hyvä meni kaikki. Kahdet PM-kisat on järjestetty tänä vuonna Suomessa, mikä on aikamoinen saavutus. ISM on lähtenyt käyntiin, meillä on siellä rikosmääräyksistä kysymyksiä, kenkä käsitellään niitä tuossa kerhojen kokouksen aikana. Chatti-kustannuksessa tapahtuu myöskin, Petri kertoo lyhyesti. Joo, kiitos. Meillä on hallitu uusittiin viime keväänä ja nyt on tänä syksynä uusitaan tuo Suomen Sakin toimituskunta, joka tavallaan on sellainen palloseinä päätoimittajille ja siinä käsitellään niin lehden sisältöä. Siihen on valittu nyt uusinaan on Jon Viian, Teemu Miettinen allekirjoittanut ja sitten vanhana siellä on Osmo Serkki Lahti ja Toivo Puras ja sitten tuo tehtäväpuolelta Henkka, Tameli Henkka ja se tulee sitten näkyy Suomen Sakin julkaisutoiminnassa ensi vuonna, mitä me saadaan siellä ryhtymään. Mä noin ihan, jos sallit, niin kerron, mikä toi Suomen Sakkikustannuksen tehtävä on, koska se on jäänyt ilmeisesti jollekin henkilöille aika lailla niin kuin, ei aina tajuta, mikä on tämän yhtiön tarkoitus. Ja silloin kun tämä on perustettu 97 syksyllä, taisi olla Rahtoman aikana, niin se määriteltiin sen toimialaksi tällä tavalla, mä luenkin puhtaasti kauppaisuuden johtajan. Yhtiön toimialana on julkaisutoiminnan harjoittaminen, sakkiaiheisen kirjallisuuden ja tarvikkeiden myynti, sakkiaiheisten tapahtumien näyttelyiden suunnittelu ja toteuttaminen, sakkiin liittyvä koulutus- ja palvelutoiminta sekä konsultointi. Yhtiön toimialaan kuuluu myös sakkiaiheisen audiovisuaalisen materiaalin valmistaminen. Eli tässä oikeastaan on tähän asti, että Sakkikustannus on toiminut pääasiassa Suomen Sakin kustantajana ja sitten yksittäisten kirjojen kustantajana. Ja nyt kun tätä strategiaa lähdettiin jollakin tavalla täsmentää, niin meillä on kolme tukijalkaa tarkoitus kasvattaa yhtiöön. Suomen Sakki on se, niin kuin se, voi sanoa, se leipä tänä päivänä. Ja sitten tässä tulee tämä kustannustoiminta ja kolmantena tukijalkan on tarkoitus ensi talvella valmistella tämä jonkinnäköisen nettimyynti eli omien tuotteiden ja sitten ehkä muiden ottaa muita niin edustuksia myyntiin ja tätä varten tullaan tekemään sitten tällaiset nettisivut ja ne on Markolle ja myös työn aloitetta että joskus kevättaululla rupeaa näkyy sitten markkinoilla. Jos meidän budjettia ajatellaan, niin meidän vuosibudjetti on ensi vuodelle 84 000 suunnilleen ja se jakautuu siten, että Suomen Sakki on siitä 62 000 sellaisen laskutus, mikä tulee Suomen Sakista, Suomen Sakin niin kuin julkaisemisesta eli tilausmaksuista. Ja siinä summassa on mukana se tämä arvonlisävero, uusi arvonlisävero, joka on 6 000–6 000 ja joka on yksi syy sitten tähän lisenssimaksunkin korotukseen. Sitten on tämä julkaisutoiminta, sen osuus on budjetoitu tällä hetkellä noin 22 000, eli tämmöinen tämä kustannustoiminta. Ja se tulee muodostumaan siten, että tämä diagonaalisarja julkaistaan. Nyt tulee toinen kirja suunnilleen kuukauden päästä ulos. Se on Yrjö Rantaisen pelikokoelma, se on vähän laajempi kuin tuo Joosen pelikokoelma. Ja sitten kevät-talvella tulee ulos seuraava diagonaalisarja, joka on Karttusen tekemä Sakkistrategian oppikirja ja siihen tulee myös Sakkipsykologian oppikirja samoin kansiin. Plus sitten uutuutena semmoisena, jota ehkä kohden odotetaankin, on Dixtin käsikirja.
syksyllä tulee yksi kirja kanssa, mutta mä en tiedä, että ne on tehnytkö mä sen diagonaaliin vai tehnytkö sen muuten edellisenä julkaisuna. Ja eli tämä diagonaali, tämä idea on siinä, että halpaa tämmöistä sakkikirjallisuutta, joka on kuitenkin laadukasta, tulee noin 2, maksimissaan 3 vuodessa ulos. Sitten pitkäaikaisin projekti on nyt se Kaila-projekti, jossa on Aaro Jalas tehnyt tämän esityön, ja sehän on nyt lähtee analyysit liikkeelle tuosta apurahasta, ja jos ne apuraha jos vuoden aikana saadaan, niin se kirjallisuus alkaa sitten vuonna 14. Valtion kirjan kirjoitusta, että esityjä siihen on tehty, ja sen Jalaksen palkan on maksanut periaatteessa tämmöinen tuntoutusaavire, eli se tulee Kelalta. Tämä on ollut meille edullinen juttu. Mitä noista kirjojen myynnistä tulee, niin voi kertoa, että esimerkiksi tuota Joosen Ruplalta Roivua on myyty semmoinen noin 360 kappaletta, sitä vaihdettiin 500. Ja siinä on noin, uskotaan, että ne on, että siinä on kyllä saadaan 400 yli se nousee vielä tässä jollakin kampanjoilla vaihtoehdon aikana. Mikä kirjasta otetaan 400 kappaleen painos, eli tämän tuollaiset painokset menee. Se, Veikko, se sun valon, sakkipelin alkeen, niin sitä on jatkuvasti tilattu. Eli vaikka siitä otettiin se lisäpainot, niin sitä nytkin meni tässä ihan kirjastoihin, meni joku 45 kappaletta tilattiin. Ja samalla ne tilasi kirjastoihin yllättäen. Ja uuden uskoin 36 kappaletta tuota Ruotulalta Roivua, kun se on halpa. Eli halpa kirja menee, mutta kallis ei mene. Eli tässä ideahan on siinä diagonaalissa se, että siis kun on ohuet markkinat, niin tehdään ohuille markkinoille ohuita kirjoja. Näin se voi yhdistää. Tämä on niin kuin ihan karkeasti ottaen tuo meidän niin kuin tätä päivää, että toivottavasti tuo kustannuskonnetta saadaan sillä tavalla pysyä kannattavana, että siitä jäisi aina muutama tonni joka vuosi meille, että saataisiin kerättyä vähän rahaa sitten, ja eikä tulisi paineita sitten tuon Suomen Sakin toimituksen suhteen. Vastaan kyllä sitten, jos oikeaan kysymyksiä tulee. Herra puheenjohtaja, mä oon Juha Sundelin ja mä omistan pienen minoriteetin siitä shakkikustannuksesta. Ja mä oon silloin puhunut edelleen mitään brändiä yhteydessä. Ei minkäännäköistä. Ja nytkin kun mä kuuntelen niin sitä puhetta, niin yksi olennainen strategiasta suunnittelusta puuttuva sana on liiketaloudellisesti kannattavalla tavalla. Se on osakeyhtiö. Sillä on osakeyhtiölainsäädäntö ja se on selvä. Se puuttui kokonaan tuosta. Se on ihan niin kuin se olisi järjestötoiminnan jatke. Kun se on just toisinpäin. Se on juuri toisinpäin. Ja mä toivon, että sinne alettaisiin katsoa avoimella sektorilla brändiosaajia vihdoin ja viimein. Mä oon tästä puhunut 15 vuotta sitten. Mä lopetin siellä hallituksessa, kun ihan eri mahdollisuus. Joo, kiitos vaan. Näinhän on ajateltu meillä, kun strategia on tehty, että tästä saadaan, mä en tiedä sanan brändi, ihan oikein sana, mutta kuitenkin se on joka tapauksessa tarkoitus, että se tuottaa voittoa joka vuosi, ja mä oon budjetoitu ensi vuonna voittoa myöskin. Ja voitto on aikaisempina vuosina tuotettu. Se, että meillä on, mikä tässä on yritystoiminnan jatke, on tämä lisenssiin sidotut Suomen Sakin tilausmaksu. Kysymys on siitä, vaan se voi olla itsenäinen juridinen yksikkö, joka hoitaa enemmän, itse asiassa se tulouttaa myöhemmin omistajille rahaa. Ja mä puhun mun minoriteetista, vaan siitä majoriteetista. Ja se on lähtökohtana on tuo ollut toivottavasti. Erik Lappiolla oli. Niin, mun olisi katsottanut yksi kysymys tässä, kun tästä arvonlisäverosta puhutaan, että kuinka paljon niin vastaavasti niin tämä sakkikustannus pystyy niin kuin vähentämään sitä sillä, että maksetaan itse arvonlisäveroa. No meillä on vähennyksiä, tulee lähinnä nämä kirjapainotuslaskut. Joitakin jotkut alustajat laskuttaa jonkun oman firmansa kautta, se on ihan minimaalista. Lähetetään
kirjapäiväisten postitusliikkeen laskut, missä on niin arvonlisävero. Onko niitä aikaisemmin pystytty vähentämään? On, sen takia se osakeyhtiössä aikanaan perustettiinkin. Ja silloin tämä on tehty ja sitä käytettiin. Sitten tässä on yksi sellainen rasite meillä, että tämän yhtiön kautta tavallaan organisoitiin tiettyjä hankintoja, että olisi arvonlisäverohyöty saatu tavallaan tämän sakkitoiminnan piiriin. Mutta ne ovat aina ihan yksittäisiä tapauksia ja niitä kannattaa kyllä hyvin tarkkaan ajatella, mitä tulevaisuudessa siihen vetää. Tuohon kun teette sitä strategiaa, niin olette sitten ajatellut, että outsourcaatte sen koko toimitusprosessi ALV-tasoiselle toimijalle, palvelutuottajalle. Te ulkoistatte sen prosessin tämmöisille ALV-palvelutuottajille, joilla on ALV-numero. Eli kun te ostatte toimitustyötä, niin te ostatte sen ulkoistetussa prosessissa ja hyödynnätte koko verkon. Sehän on niin kuin se ensimmäinen vaihe siellä poistopäässä. Niinhän se tehdään liike-elämässä, niinhän se tehdään kaikissa. Yksityiset palvelutuottajat, sanotaan, että yritykset perustaa yritys, saattaa tehdään yritysten välinen sopimus, esimerkiksi määräaikainen, jatkuva, ihan miten vaan. Ja hyödynnetään se ALV-poistorakennelma siellä päässä. Ostajallahan on tässä se mahdollisuus. Onko sitä yhtään edes ajatellut? Onko teillä niin kuin semmoista, että mä nyt sanoisin, osaamista? Se on ihan yksinkertaista osaamista. Mä en ymmärrä tätä sun kysymystä siinä mielessä, että mä en ymmärrä, mitä tuossa on yksityistämistä koko hommassa, koska siellä on yksi henkilö on palveluksessa oikeastaan, mikä meillä on. Mutta jos te otatte senkin ja otatte sieltä ALV pois, mitä hyödynnätte sen, sehän on sitten taas muiden palvelutuottajien asia, miten ne hoitaa oma perustuksessa. Sillähän ei ole mitään tekemistä sen juridisen yksikön kanssa. Teidän ostoprosessi on vaan sen. Koska ne nyt idea on kopattu ja... Okei. Te ei ymmärrä. Sillä keskustella voidaan toki jatkaa vielä. Oliko jotakin lyhyttä kommenttia vielä? Olisin kysynyt vaan sitä Suomessakin kulurakenteesta, mikä on päälle toimittajan palkkion osuuksia. No se on. Palkkavenot on jos ne on 62 000, niin Suomen sakki vie rahaa tavallaan vuodessa, tai se lasku kun se 2000, niin siinä on 20 000 suunnilleen on palkkojen osuus. Veroineen, tai siis siinä on sosiaalikuluineen. Se on puolipäivätoinen. Ei niitä paljon ulkoista semmoisia. Sitten täytyy ajatella myös, että ei se täytyy olla jotain niin kuin omaakin. Ei ihan noin vaan mene. Se on nappikauppaa. Se on täydellistä nappikauppaa. Sitä se on, mutta senkin voi ajatella ihan toisella tavalla sen kehittymisajattelun kannalta, jos se on toisinpäin vaan järjestötoiminnan jatke. Se ei voi kehittyä, se on mahdottomuus. Mutta kun se käännetään toisinpäin kokonaan ja ajatellaan, että täällä se rakennelma on, mitä täällä saadaan aikaa, tehdään liiketoimistan suunnitelma, rakennetaan se koko prosessi ihan uusiksi, ostetaan se palvelutaso tuottaja, ihan normaalia ja yksinkertaista ajattelua, ei vaadi aivokiloa. Tänä Elastiksella strategia. Joo, kyllä. Hyvä, mennään eteenpäin. Shakti olympialaiset ja Fiden kongressi oli Istanbulissa ja se oli ainakin allekirjoittaneelle kertajärittäjien kokemus. Meillä oli siellä vahva joukkue Lyve Karttunen, Agropod Sipilä ja Daniel Edelin tässä bronssimitalissa ja Oilen kapteen. Tulokset olisi voinut olla tietysti vähän parempia vielä kuin mitä ne oli. Naisten joukkue oli hyvin, sanoisinko, omintakeinen sillä tavalla, että Tuominen Puuska Mansarovan Valta Pujasalmeen oli 58 vuotta nuorimman ja vanhimman välinen ikäeroksi, mikä oli varmasti ollut kyllä ennätys. Ilmeisesti saatiin pelatuksi yksi sellainen nuorimman, missä oli noin 60 vuotta ikäeroa laudalla olympiatasolla, mikä on varmasti hyvin, hyvin poikkeuksellinen tilanne, että naisten joukko pelasi Turkinalle 10-vuotiaiden joukkuetta vastaan. Joukkueen johtajana on Jouni Lehtivaara, joka on täälläkin.
ja itse olin siellä FIDE-delegaattina, yhteensä 14 henkilöä. FIDEhän maksaa tästä ystistä majoitukset ja ruokailut ja liitto sitten lennot tällä kertaa Istanbuliin. Kahden vuoden kuluttua me ollaan Tromsassa, 4 vuoden kuluttua Bakussa. Miten muista kysymys? Siinä luki, että liitto maksaa lennot. Mä oon kysynyt tästä naisten joukkojen kapteenin lennoista. Onko liitto maksanut myös ne? Kyllä. Kyllä. Nybeck, Karttunen, Agopov, Sipilä ja Daniel Eden. Sanotaan, että kahta kierrosta ennen loppua tilanne näytti vielä varsin hyvältä joukkueen menestymisen kannalta, mutta sitten kaksi viimeistä kierrosta meni. Luottama heikosti ja myös Ilanen Daniel kolme ja pitkin tuossa mahdollisuus karkasi siinä kohtaa. Naisten joukkueessa Anja Tuomi ykköspöydällä, Heini Puska kakkosella, nelosella Päivi Valta, varamiehen Marjatta Kujasalo ja kolmas pöydällä Anastasia ja äitinsä tässä kuvassa. Erityisesti Anastasia taas erittäin pirteitä peliä ja siitä hyvin positiivinen kokemus. Hänestä kuulee varmasti paljon vielä. Sitten kun siellä pääsi pelisaliin kulkemaan, joka oli aika harvojen herttua kuitenkin. Oli ihan selkeästi tavattoman kiva nähdä näitä maailman huippuja. Kramnik, Nakamura, Fabian Caruana, Peter Lepo, Mickey Adams. Tunteeko ketään? Kukaan häntä? No, Wesley Saul. Wesley Saul, aivan. Ja entäs häntä? Vielä vahvempi. Olisiko vanhaa? Vanhaa, kyllä. Loistavaa. Ivanchukin tuntee kaikki, Van Leelin varmaankin, Topalovin, Kasimtsanovilla oli hauskaa, Karjaakkin, Aronia. Kuka hän on? Onko suurimestari takavuosilta? Andersson, se näyttää. Joo. Jos paski. Jos paskaa. Jotun Rini. Tiva Andersson. Tuo on tumma. Tuo on tumma. Short. Georgialainen, mikä se nimi? Anteeksi. Joku georgialainen, mikä se nimi? Beljanski. Slovenialainen. Slovenialainen. Vanhempi, loitolainen. Siirro. Pikkuisen epätarkka kuva, mutta Rogers oikealla ja kunapaitainen kunnallinen nyt. Täytyy huonosti. Spielman, joo, se on epätarkka kuva ja vielä vähän piirissä. Tuima ilmeinen kapteeni Venäjän joukkueesta. Joo, joo. Vähemmän tuima ilmeinen kapteeni ja valmentaja. Islannilainen. Laso Hasan. Sekin on vanhentunut. Niin on. Hämmästyttävää kyllä. 20 vuodessa, mutta ei juuri mitään. Joku vanhenee Veikko, vaikka siinä ei ole vanhenee. Kosteli. Kosteli. Oli hyvä. Tämä on se lampukana. Triinarvan. Arvan nyt, kyllä. Virosta. Smilve. Pikkuisen etelään. Smilve. Smilve. Oliko Jyväskylästä ketään paikalla? Anna Rudolf. Anna Rudolf, joo. Tämä oli Turkin 10-vuotiaiden joukkueesta. Taisi voittaa jopa Suomea vastaan. Pankaa naama mieleen. Oli Meksiko-ottelusta kolmospöydä. Muistaakseni Angolasta. Zaire. Kanadan nelospöydä.
Tämä voisi olla ehkä tuttu jollekin. Ranskalainen erittäin vaikka aspektiivissa. Sophie Nguyen. Almira Skripchenko. Pidän kongressi. Nämä olivat monta päivää ensin näitä erilaisia työryhmien kokouksia, sääntöjä, tuomariasioita, parien äänitystä, vahvuuslukuja, korotustoimikuntaa, eettistä toimikuntaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Jouni siellä jonkun verran osallistui. Haluatko ihan lyhyesti kommentoida jotakin? Mä olen sun kalvoilta piistänyt tiivistelmän kyllä sääntöasioihin sitten. Miltä siellä näytti ja tuntui? No, siellä oli erilaisia toimikuntia tosiaan. Niissä on, siis nämä varsinaiset commission nimellä kulkevat, niin niissä on tuommoinen vähän toistakymmentä jäsentä ja sitten niissä kokouksissa oli tarkkailijoita mukana parista kymmenestä. No itse asiassa niin parien määritystoimikunnassa oli vain ihan muutama mukana, mutta suurimmassa kokouksessa taisi olla 60 muuta sääntötoimikunnan ensimmäisessä kokouksessa. Ja siellä keskustelut oli vilkkaita, sen toiminnan johtaminen oli vähän vaihtelevaa, henkilöstä riippuvaa, esimerkiksi säännöistä keskusteltiin joissakin kohti hyvin, hyvin pitkään, niin kun löydettiin päätöksiä. Toki siellä oli kärkkäitäkin mielipiteitä, esimerkiksi ranskalaisten mielipide, että tasapelejä ei pidä sopia missään tapauksessa. Nämä toimikunnat teki sen yhden tai kahden tai jopa neljän kokouksen jälkeen niin yhteenvedon toiminnastaan sille yleiskokoukselle. Yleiskokous joitakin vahvisti. Nämä, missä mä olin mukana, niin melkein poikkeuksetta jäi siihen tilaan, että ainakin osia niistä tuloksista jäi vielä presidential boardin, eli nyt parin kuukauden kuluessa kokoontuvan puhemiesneuvoston viilattavaksi ja vahvistettavaksi. Hyvä, kiitos. Ja myöskin maanosien kokoukset ja Pohjoismaiset Sankkiiton kokous pääsin tapaamaan viroja ensimmäistä kertaa. Tietysti Norjan edustaja on dynaaminen kaveri ja ihme, että Tromsassa on olympialaiset kahden vuoden kuluttua. General Assembly tosiaan kesti 3 päivää ja se oli sitten tämä varsinainen päättävä foorumi Uvissa. Iljuntsinovan makropoulos, joka johti puhetta kokouksessa hyvin, hyvin tehokkaasti. Etumaisessa riivissä sitten enemmän näitä honoraripresidenttejä. Suomena kiinnitsi Iljuntsinovan Iljona. Tuossa tämä Turkin alietualalla. Ei ole niin tuttuja naamoja tuolla New Inchessin sivuilta kuin pelaajia. Tällä hetkellä idea pyörittävät. Olympialaiset meni Bakuun 2016, 13,5 miljoonan euron budjetilla. Se on iso tapahtuma. Majoitukset käsittelee aika ison osan itse asiassa budjetista sitten kaiken kaikkiaan. Nyt mulla on virheellisesti tuossa Bulgaria tehnyt valituksen MM-otteluista nyt sitten, tai näistä MM-karsintaotteluista, niin kuin lähdetään kohtaan. Nuorten kilpailuita jaettiin tietysti itse kilpailuita 2016 alkaen. Niitä jaettiin 2 ja palataan siihen vielä kohtaan lyhyesti. Tasapelisääntökeskustelua käytiin vilkkaasti myöskin General Assemblyssa. Suomen shakissa on siitä pieni tarina. Sitten viimeisen siihen pidemmälle. Nyt on tämä Aegon sopimus, joka puhutti aika paljon MM-ehdokasotteluiden järjestämisestä. He hakevat tätä shakkiportaalia rakentaa, eli osin tosin maksullista. Hyvin pitkä sopimus, on 11 vuoden sopimus, mutta tietysti hämmästyttiin länsimaista sopimuskulttuurista katsoen. Nyt Bulgaari on riitauttanut tämän Aegon sopimuksen ja nämä MM-kisojen järjestämisen. Ja kassiin Losanneen tehnyt valituksen, joten FIDE päättyi uuteen oikeusprosessiin näitä tämän tyyppisistä asioista. Edellinen ratkaisi, sitten tuli aika paljonkin kustannuksia, FIDE 5,5 miljoonaa oikeus,
oikeudenkäyntikuluja. Että on nyt tätä arkea. Pidellä menee merkittäviä summia tämän tyyppiseen asiaan, jos on rahaa näköjään. Mutta onko kysynyt tuosta sakkikohtaamista, koska sehän voisi olla just sehän cross-media-ajattelussa, niin se sakkikohta on se yksi alue. Niin kuinka pitkällä tuo prosessi on nyt, ja miten se jakelutoiminta ajatellaan? Pitääkö ne Fidesen hallussaan, niin kuin monessa muussa urheilujärjestössä hyvinkin, tuottorakenteissa? Joo, se on, tämä on hyvin alkuvaiheessa nyt, eli sopimuksen ratifiointia varten edellytettiin vielä tämän yleiskokouksen päätöstä, eli se on päätös tehty. Se cross-media-ajattelussa, niin kuin nykypäivä on, niin se nimenomaan sopisi. Sitten on osa niin nyt kerrotun mukaan on ilmaista siitä tiedosta, osa tulee maksulliseksi. Sitä kautta kerätään varoja myöskin, mainostuloja tietysti kaivataan. Kaikkea tällaista, mutta tämä on nyt vielä ihan alkumetrejä. Katsotaan, miten se lähtee sieltä realisoitumaan. Se olisi se, musta se niin kuin liittoomista kuitenkin majoriteetin. Niin jos se ohjaa oikealla tavalla, niin siellä on selkeä bisnesrakenne. Joo, tätä toivomme. Tätä toivomme, kyllä. Tuossa näkyy vähän tästä yleiskokouksen läkkejä täällä joulunikin todistettavasti paikalla. Ja siinä Pohjoismaat rinnatussa ja sitten kansainvälisessä. Vähän menee viimeisessä tässä kohtaa. Sitten Joulin papereista pihistettyä ja vähän vapaalla muokkauksella Vielokandilla koristettuna. Tulemassa erikoismääräyksissä, niin 1.7.2013 voimaan tulevia päätöksiä. Myöhäisen sääntö, harkisarvo on nollatoleranssi, mutta voidaan lieventää erikoismääräyksissä. Ja tuomarin harkinnassa on yllättävissä tilanteissa toimiminen sitten vielä. Käsipuhelimen ääni, niin oletusarvo on edelleen, että automaattinen häviö siitä, mutta erikoismääräyksissä tätäkin sanktiota voidaan lieventää jatkossa 1.7.2013 jälkeen. Tasapelin sopiminen ilman tuomarin lupaa voidaan kieltää osittain tai kokonaan. Jälleen erikoismääräysasiaa, mikä tämä nyt johtaa pidemmänalaisissa turnauksissa kaikissa, niin tämmöiset asiat täytyy muistaa erikoismääräyksissä mainita, koska oletusarvot on aika rankka. Jos pelataan kiinteällä peliajalla lopussa tuomarin päätöksellä tasapelivaatimuksen ratkaisemiseksi voidaan antaa 5 sekunnin inkrementti aikaan. Muissa tuotan HSK-turnauksesta yhden tapauksen viime keväältä muun muassa, missä tuomari toimii minusta hyvin mallikkaasti. Tällainen uusi mahdollisuus tilanteisiin nyt sitten myös. Parien määrityksessä sveitsiläissääntöjä uusittiin ja hollantilaissääntöjä nyt lähinnä kai ohjelmoijien näkökulmasta tarkennettiin pieniä nyansseja. Jouni tietää näistä sitten enemmän, älkää kysykö minulta tästä osuudesta. Miten vahvuuslukujärjestelmä? Rekisteröinti 7 päivää ennen viimeistään, titteliturnauksessa edelleen nykyinen 30 päivän rekisteröinti. Jälkikäteen ei voi rekisteröidä, mikä on tietysti hämmästyttävää, mutta nyt se on sanottu myöskin erikseen virallisesti ääneen. Turnaukset pitäisi raportoida suositus 7 päivän kuluessa, enintään 30 päivän kuluessa. 90 päivän jälkeen ei enää mahdollista ollenkaan. Liigoissa. Tämä on niitä kohtia, jotka jäi vielä tarkennettavaksi. Eli se, että minkälainen sanktio on siitä, että turnaus raportoidaan myöhemmin kuin 30 päivää jälkeen ja sitten mitä tehdään 90 päivän jälkeen. Joo, näin. Liigat raportoi jatkossa myöskin maailmalla kuukausittain. Mehän ollaan tehty sitä nyt jo arjessa koko ajan. SM-liiga on raportoinut viikon lopuittain kierrokselta. Ensimmäisen luvun saamiseen on aikaa 26 kuukautta ja 24 kuukautta jatkossa. Eli jos on joku tämmöinen säännöllinen vuosittain oleva turnaus, niin siitä saa ne 3 peräkkäistä. Tarvittaessa luvun alaraja laskettiin 1000 vahvuuslukupisteeseen. Lasketaan kuukausittain ja nyt kokeillaan rinnakkaisesti nykyisen järjestelmän ohella tämmöistä blikkojärjestelmää, jossa kertoimet muuttuu peliaktiivisuuden mukaan.
nimenomaan siis olisi oikein. Titteliasioista. Tuomari ei saa pelata turnauksessa. Tuomarin on oltava pelipaikalla, mikä on jännittävä vaatimus meidän tulevaan ISM-kauteen, miten tämä toteutetaan. Sitten tämmöinen asia, mistä tullaan tiedottamaan laajemmaltikin, jos ei tietoja saada tuota aikaisemmalta pideyhteyshenkilöltä. Ensimmäinen 7.2005 sitä ennen tehdyistä titteli-tuloksista, niin ne on rekisteröitävä uudelleen pidelle ensi kesään, eli 1.7.2013 mennessä. Kivijärven sivuiltahan meillä löytyy aika hyvä lista näistä, mutta se ei välttämättä ole täydellinen. Harrillakin on KV-tulosta siellä takavuosilla, muistaakseni. Niin, tämä tulee meille eteen. Peliaikavaatimuksista vähän selkeytettiin. Minimiaika on 90 minuuttia ja 30 sekunnin inkrementti, joka voi mennä pidelaskentaan. Lyhyempiä peliaikoja ei sinne saa olla. Eli kuitenkin ne siirto 4 tuntia tyyppisesti. Nopea kysymys. Mites noin kiinteet miettisivät? Vai niistä on kokonaan? Kiinteä on edelleen sallittu. Se oli 2 tuntia plus 30 minuuttia. Kiinteä on edelleen sallittu, mutta siellä se raja on tuollaisen verran ylhäällä. Idea oli lähinnä se, että luovutaan siitä 7 eri mahdollisuuden listasta ja asetetaan vaan minimit. Toimitsijatittelit edellyttää nykyään aina käyttää seminaaria, osoittaa riittävää kokemusta ja maksujen maksamista. Eli raha on siinä myöskin yhtenä tekijänä. Pide arvittaa sitten kansainvälisen tuomareiden luokitukset ABCD. Toi Fide-tuomari sitten lisäksi. Meikäläiset on D-luokkaa yhtä lukuun ottamatta, Kososen Markula on C-luokan tuomaripätevyys. Fide-trainerit, instructorit ja international organizer -tittelit tulee myöskin käyttöön ja ne edellyttää näitä kurssia käymistä sen osoitetun pätevyyden lisäksi. Siellä on myöskin erilaisia luokituksia olemassa. Meillä on yksi IO-kurssin käynyt Suomessa, joka hymyilee tuolla takarivissä. Pideturnauksista vuodesta 2016 alkaen nuorten kisat pelataan 3 eri palassa. Eli se on ollut alle 20-vuotiaat erikseen. Ne on ollut yhtenä palana, mutta ne on kasvanut niin suuriksi, että ne jaettiin tällaisista käytännön syistä 2 osaan, eli 18-16-14-vuotiaat pelaa yhtenä, 12-18-vuotiaat pelaa toisena. Sitten on World School-puoli, World Youth. Nyt oli oppilaisen yhteydessä tämmöinen nuoriso-olympialaiset, siellä alakerrassa pelattiin. Seniorisarjoissahan miesten raja on ollut 60, naisten 50, nyt ensimmäinen 7.2013. Meillä on yli 65-vuotiaat veteraanit ja yli 50-vuotiaat seniorit. Mitä ton pelaajan nimi? Toi, siellä oli, tää oli, maskotteja oli myöskin. World City Championship on nyt tuolla Arabiemiraateissa vuoteen 2020 asti pelataan vuosittain. Kilpailu, josta en ollut aikaisemmin itse kuullutkaan. Tämmöisiä kuulumisia maailmalta. Yksi kommentti, että Lehtivuorelle ansioitu se, että hän pystyy rikkomaan eri kättelystä tuon elolaskennan jälkikäteen ilmoittamisen tästä Pohjoismaiden kilpailusta, että se ei ollut merkitty elokilpailusta siitä huolimatta se hyväksy. Eikö se niin käy? Joo, kysehän oli siitä, että minä olin itse mukana, kun päätöstä tehtiin. Päätös ei ole vielä voimassa. Aha, Harkitsin, että lähdetäänkö sen, jos päädyin siihen, että lähdetään sitten anomuksen kuitenkin. Hyvä, kun lähdet. Näin. Hyvä, mennään sitten varsinaiseen kokoon.